Kirin Aapojat tänään Kouvolassa, ottelu Kouvolalle 2-0. Kirin joukkuejohtaja Teemu Brandt, mietteet pelistä. No, lähtökohta oli se, että vaikea peli tietenkin tulossa jalkoja vähän, mutta pelijohto yritti saada huolellisia suorituksia ja omia suorituksia, ettei tuijoteta kaverin nimiä selässä. Ja vähän siinä alussa astuttiin lankaan, mutta loppua kohti selkeästi parani. Apoikien pelissä tänään kaksi C-poikaa Kirillä jälleen rosterissa. Aku Kettunen ja Atte Brandt. Aku, miten tuo Atte pärjäs tänään pelissä? En mä Atte sisäpeliin kiinnittänyt huomiota, mutta tilastojen mukaan oli ihan hyvät kärkkerit. Kai se ihan hyvin meni, ja mitä nyt ulkopeliä tuolta kentältä katteli, niin hyvinhän se meni Atella. Atte, entäs sitten, mites Aku pelasi sun mielestä? No, Akuhan hoiti oman tonttinsa siellä. Ei kai sinä mitään. En minä ainakaan löytänyt mitään moitittavaa siinä. Kyllä mä yhden pussarin häpläsin siinä. Mutta siinä vaiheessa peliä ei kyllä kukaan onnistunut. Sen piikki on päällä. Niin. Otetaan molemmilta vielä hurja määrä pojat teillä pelejä. C-poikien pelit, B-poikien pelit, A-poikien pelit ja Suomen sarjaa. Taitaa olla niin, että peli kehittää. Onko tähän asti... Oletteko tähän asti tyytyväisiä teidän tämän hetken pelaamiseen? Olen. No kyllä, sitä huomaa ainakin, että viime vuodesta on mennyt eteenpäin. Kyllähän sitä jotain nyt on tehnyt oikein. Ihan hyvin se on kyllä mennyt. Mitäs Aku? No on sama juttu, että eka vuosi kun pääsee muihin joukkoihin kuin omaa ikäluokkaan pelaamaan. Ihan tyytyväinen pitää olla. Tsemppiä pojat, hurjaan pelirumpaa. Kiitos.